Mun opettaja, joo, ketä tässä nytten haluaisin muistaa, niin on Lauttasaaren yhteiskoulusta, mistä olen itsekin valmistunut abiturientiksi, olisiko 2000. Hän on Mirjami Niinimäki, joka oli mun saksan kielen opettaja. No, se oli sillä lailla todella hienoa, koska mun mielestä opettajan ja oppilaan niin kuin jonkinlainen kemia myöskin, niin kuin, ja se niin kuin, että minkälainen, mitä mä sanoisin, se niin kuin ihmisten niin kuin välinen niin kuin, semmoinen tuntemus niin kuin välittyy. Että mun mielestä opiskelijalla mullakin oli erilaisia opettajia, niin ehkä hänen kanssaan heti oli jonkinlainen semmoinen synkka. Mä en tiedä, mistä semmoinen sitten johtuu, mutta että sai mut todella niin kuin helposti opiskelemaan ja jotenkin sen niin kuin, miten mä sanoisin, että se niin kuin vaati tietyllä tasolla tosi paljon, mutta se oli niin kuin todella luontavaa, että mä en halunnut pettää hänen niin kuin luottamustaan siinä suhteessa, että mä aina niin kuin jopa niin kuin halusin näyttää itsestäni sen, että meillä oli jokaisen tunnin jälkeen pistokokeet, niin mä olin aina niin kuin valmistelin sillä erilainen, että se vaati tosi paljon, että sitten opiskeltiin sanoja. Niin mä halusin aina sen 10/10 ne saksan kielen sanat. Ja mikä on nykyäänkin outoa, koska mä muistan vieläkin tosi outoja sanoja sen takia saksan kielestä. Niin kuin, että ihan vaan Mirjamin takia. Mutta tämä oli tosi niin kuin, myöskin reilu, että se vaati, minkä se vaati tietyllä tasolla. Ja jos sä suoriudut hyvin, niin sitten oli niin kuin hyvä.